Jyke tällä missä katana. Ui, nepal. Nice. Minä tykkään. Symmetra! Hyyt mi. Ruvatako me? Ei tässä ole periaatteessa kuin yksi pointti, missä symmetra ei ole niin kova tässä Nepalissa, mutta siinäkin se kyllä toimii. Tää on se paras. Mennään suoraan pointille, ettei mennä tonne high groundiin ollenkaan me neljä. Me mennään suoraan keskeltä pointille. Sinne vaan. Me ei oo just vielä parempi, niin ei vihutiin me haluut tulla sinne ollenkaan. Et tosiaan, jos sä osaa toi meidän hämööni menee yläkertaan, anna mennä. Sä tulet meidän kanssa suoraan pointille se tappaa. Joo. Päästään siihen main chokkiin, mä laitan teleportin sinne pointille päin, niin päästään vielä vähän nopeammin. Sit mentiin. Hyi! Osuuskohan tuo jo. Ei osu. Hyvä. Sit vaan se tappaa. Reiska tulee. Joo, no pysytään tässä. Antaa tulla meidän, mutta meillä ei oo mitään hätää. Reiska tulee. Mäkkärä. Joo, pysykää kumminkin pointilla, että ei kai lähtee hakee. Voidaan pitää silmällä tottakai backline. Pinni! Vittu lampelis. Pysykää mun pointilla. Me voidaan hoitaa tänne. Hogi viikki. Pointille. Tuu heti pointille, Sausuke, jos mä oon päässyt. Joo, tulos koko ajan. Pidä kilpeä. Ei se mitään, päästään takaisin. On paha, kun se Mercy meni vähän riskillä ressaa sua, niin sit se kuoli kans. Oli hieno ajatus sille, tai kiltti ajatus, mutta toteutus ei toimi. Ollaanko me tässä, me teleporttaamme? Joo, mä voin teleporttaa me. Mä oon ready. Menee. Mäkkäri siin, varokaa. Tuu samaan ties tunnin, Mäkkäri. Iso purple. Älä mee ihan vielä pointtiin tohon sekä. Tai timiltä. Hämörä, Sausake, kaikki jotka jäätyy. Reiska jahtas minut tuonne sisällä. Joo, Sausake, sit pointtiin Sausake, ettei te erittäin oikein. Hainu niin vasemmalta. Joo. Nyt pysytte vaan pointtiin, se on hyvä. Reiska tulee, mallo. Sykää pointtiin te muut, kyllä te saatte. Plus jo ihan yksi HP siellä pointtiin. Me ollaan tulossa takas nyt pointille, pysykää siinä vaan. Hyvät pikit. Nyt vaan pidetään tästä taas. Ja meillä on minefieldkin, niin pelataan sen ympärille vaan pointille. Hyvin menee, ei hättää. On destroyet. Tulee vaan sen teleportti. Joo, tuu mä kato laitan sen parempaan kohtaan, kun menkää pointille. Jumi, ei vittu, pakko laittaa peruskohta. Reaperi. Pelataan pointin ympäri. Ah, heikko Reaperi. Lähti karkku. Tulee takana moni. Meillä on se miina, jos tarvii. Reaperi vi. Reaperi tulee taas takkaista. Ottakaa pointin ympäri. Reiska tulee sisään. Pinnattiin toisen. Reiska viikki. Hogi se ei pysty hiilaan. Joo, joo. Hyvä. Lucio. Viikki. Hyvä. Luultavasti siinä. En mä tiedä, miksi kukaan niistä enää millään kohdasta. Ei. Hienoa työtä. Hyvä. Erinomaista. Ampaki kans hyvä Doom. Eikö tuo Junkrat tipo? Niin. Ottaisinko mä Junkratin enemmän? Itse ainakin tykkään tässä Blood Junkia. No, otetaan kokeilla.
Sit mä vähän pelkään käyttääks sitä Pharaa nyt, niillä on se Pharaa ihan siinä lopussa. No kato, että jos me saadaan eka fightti voitettua, niin sitten ei se Pharaa kyllä yksin mitään tee. Yritetään fokusaa ground targetit, joo niin. Vasemmalta vaan. Vasemmalle, okei. Okay. Reaperi! Tuotte purplea näitä, olkaa vähän varovaa. Joo. Oi vittu. Jaa, mie nukuun sitten, Okei. Okay. Otetaan varovasti hetken. Mulla hajo kilip. Joo, pakitetaan pois tästä huoneesta päin. Mä käyn hakkeen ton medkitin takka. Ei tarvitse, se on sekin, ei tarvitse. Mikä pointilla? Orissa olisi yksin pointilla. Mikä pointilla paitikin? Joo. Reaper on pointilla, trapissa. Joo, se on hävitty, pakita. Kaikki. Pitää tulla poispäin. Tullaan poispäin, saa... Tän anteeksi, pommi. Kannattaa kuolla sen lusion takia. Nyt voidaan varovasti puskea. Varokaa hoki hukki. Yvistin käytti hukki. Iso purple. Ota purple. Täällä nukkuu joku. Reaper ja purple. Vittu, se vetää hyviä purplei toi aina. Se on meidän ongelma. Reaper on oikealta. Riiku, vaan suosittelen. Mä pääsitte sisään Timinka. Saatana. Ja myöhään heittuu. Paha jos ei tule purplelle ole konkreettisesti mitään muuta, niin kun vaikka syödä se niin sanotusti ei ole mitään, niin kun saat sen pois nopeemmin. Lensin kapeen. Arjan kun ottaa niin, niin, mutta joo, mutta eihän se kaikkia. Syöminen ja kun kilpi ees. Joo, vittu toi kuuntelee. Saatana sitä. Täytyy mennä, tää on vika paikka, et vaan toivoa, et saadaan joku. Mäkin näen täältä oikealta nyt. Ei vittu mikään puuppi, perkelee. Mennään pointille. Auttakaa. Mä kuolen pointilla. Sain ihan ok pikit, mutta... Mettimi äkkiä sinne. Tää teks sausa kyllä tätä hämeraa. Ehkä pian mahdollisuus saada se. Yritä pysy pointilla, Timi. Mitä kilpeä sausa kettä? Reiskaan teks, niin pommi tulee. Varo puuppia, se on... Vittu. Ketä hammanilla? Macri trapis. Timi, vittu mies, kyllä antais vaan noin boostia. Toi Timi ressat, niin taas miten toi Mersi saa noin ressit aika jännä. Se on ihan hyvä vaan. Ei. Älä mene sinne luolaan, sik. Yllättävän perässä jolleen toi rundi ja kahden rundin jälkeen. Ei ainakaan tehdä minun hiilillä mitään, kun kaikki varo jää. Joo. Pelas kyllä se viuhun ana tottakai hyvin, mut silloin on niin piru yllättynyt, että toi meni niin perässä toi rundi. Ei oikein ollut. Otan teleportin tohon suoraan eteen, niin nyt tämä päästä nopeammin sieltä. Pitäisikö laittaa oikein? Oikeastaan säästää, että päästään pointille. Otan sen jokista ja nyt saa pointti haltuun. Koska noikin pelaa kumminkin close range, niin se on, jos saadaan pointti haltuun, niin se lutaa sitä ihan hyvä tilaksi. Round 3.
näkyy Anaa yksin, niin tappakaa se suuren kerran. Näkkäri tos oikealla jossakin kuulin. Reaperi on sun takana, Moira. Hyvä. Mäkkäri ja Lucio oikee. Joo. Pelatkaa pointilla vaan, tää on periaatteessa meidän. Tuotaan varovasti. Voi vitun Moira, miksi me ei haappa. Pelatkaa varovasti, kun pommi on ainoa hiileri. Mun pitää ottaa silti. Juu, ota rauhassa vaan nyt, kun ei ne vielä puske. Mäkkäri oikealla. Reaperi tulee pointilla. Mäkkäri oikealla yhä. Mäkkäri hainu takaa. Hainuni takaa. Vittu sai nopeen hainuuni. Hyvä. Pelatkaa vaan varovasti sitten pois. Ei vittu, kun se vetää. Varovasti vaan, teillä on voitto. Joo. Lucio vasemmalla low. Reaperi yrittää pointti. Joo, pelatkaa vaan pointilla varoista, teillä on numerot, ne on kaikki stagger. Minä nukkuu joku Lucio sillä jokista. Joo. Reaperi vissiin kiertää oikealle sit. Kyllä ihan silmällä sitä. Reaperi tulee. Reaperi oikee. Orissa keskellä. Loput on keskellä. Orissa viha one. Reaperi on vielä oikee. Vittu. Reaperi one, hyvä. Hansa tulee oikealta nanobustattuna. Lucio pointil. Hansa nanobustattuna meidän kaikkien takana. Hyvä. Hyvä. No Graviton Surge tähän fightiin. Pelataan sen ympärille hyvin. No ihan ok. Hän on paraihin nyt. No siia on. Orisa oikee. Tapetaan ne ground target, jotka toi grävää. Otetaan sen ympäri. Iso! Vittu, en osunut Reaperi siihen. Oikea. Sitten mennään ottaa pointille, tiimi ton Reaperin kanssa. Para kuolee, se on vaan Reaperi. Tulee sun selkää, tiimi. Hyvä. Lucio. Kuoli. Ogi. Ei pysty hiilaa. Orissa. Purple. Para. En tiedä ehtiikö se koskee. Ei, ei hyvä. Kerti. Oli se symmetrisen ratkaisu kumminkin. Hyvä, hyvä. Hyvä hoidettu kaikki. Hyvä, hyvä. Hyvä peli lopulta. Minä kiitän. Yhden pelin vois vielä pelaa sitten lopetetaan. Yks peli vain. Joo, mä haluun vähän aikaisemmin lopettaa, kun kavereiden kanssa sit huomenna menee koko päivä. Pahoittelen, jos siitä aiheutuu mieli pahaa muille. Oi moi. Mä menen nyt mieleni pahoilta. Mut yhden mä pelaan vielä tässä pommi, jos sä aikaa haluut, niin siitä.